No niin, täältä löytyy taas lisää kesämiehiä golf-ympyröistä. Martin Berger, onko golfi sun laji? No ei se välttämättä mun laji ole, mutta kyllä mä tykkään pelata sitä niin kuin ihan vapaa-aikaa, mutta en mä vielä ole suorittanut tuota green cardia. Miten sun kesä muuten? Onko minkälaista treeniohjelmaa luvassa? Kyllä, mun pitäisi tuohon Rautsin kanssa mennä sitten, kun oma toiminen alkaa. Ja kyllä mä nyt tässä olen vetänyt joukkojen kanssa normaalisti, ettei se aika kova kesä. Okei, mikä tässä kesässä tulee ole parasta? Tuleeko se ole se tauko vai nyt sitten treenit? No, totta kai mä tykkään, että on vähän taukoakin, mutta kyllä mä tykkään reenata. Mun mielestä tulee parempi aina mieli, kun pääsee vähän urheilemaan. Se on aina kiva. Mikä on sun semmoinen kesäherkku, jos pitäisi valita, niin mistä sä et tingi kesällä? Jokilaivat. Kuulostaa mahtavalta. Hei, me ollaan kysytty kundien kesken, että kuka on teidän joukkueen ehdoton kesämies, niin kuka se on? Kesämies? Kyllä se varmaan Topi on.